Juu, elikkäs. Uh-oh. It's getting dark. Where is the sun? He's over there. Noniin. Johan tuli pimiä. Vihaan tätä nyt jo. Seis. Drag to open doors. Close door. Haloo! Onko ketään kotona? Mikä siellä on? Onks toi mikään? Missä mä kuulen ääniä koko ajan? Missä siellä on piirrettyjä juttuja seinällä? Lopeta. Kuka liikkuu? I don't have a flashlight. That's cool. Miksei? Missä on lyhty? What? Stop! Stop! Door! What are you doing? Door! Stop! Test. Hyvin piristävää musiikkia. It's nice. Lopettakaa. Phone line appears to be dead. Can I have a flashlight, please? Mut mä haluan flashlightin. Tossa. Entä nyt? Is there anybody here? Is there anybody out there? I don't like it. It's too quiet. Ihan liian hiljasta. Minkä takia kukaan edes vihais mua? Mä oon vaan mukava väijäri. Mä en edes tee mitään pahaa. En mä halua satuttaa ketään. Ui, se kimatelee joku. Pitää mun käydä hakemassa. Oon mä nähnyt mitään? En nähnyt mitään. En nähnyt mitään. En nähnyt mitään. En nähnyt mitään. Can you see it? Mitä helvettiä. Tuli muuten semikylmät väreet äsken. Please leave.